Heissan, heissan, heissan! Ja oikein ihanaa selkeä sunnuntaita! Sä varmaan tiedät, että TikTok on nyt täynnä ja kaikki sosiaalinen media on täynnä kaikki ihania Halloween, syksy, kaikki tällaisia juttuja. Kaikki leipoo niitä cinnamon rolls, niin kuin mekin leivottiin. Ja eiks niin, oot sä samaa mieltä? Tässä koko aika lähestytään syksyn pimeneviä iltoja ja Halloweenia, mistä mä oon innoissani. Ja tässä videossa me koitetaan myös elää syksyä sille, että myös oikeasti nautitaan syksystä ja tästä tulee vähän myös vinkkejä sullekin syysjuttuihin. Että miten me saadaan vietettyä onnellista ja sellaista eläväistä syksyä, niin let's go! Ja nyt aloitetaan sillä, että mennään käymään normaalissa. Tää voi olla, että mä en nyt onnistu tässä, koska syksyn tunnelman luontihan alkaa sillä. Se, miten voi luoda syksystä tunnelmaa, on tietenkin sisustusjutut. Totta kai kaikki valaistukset, ja mullakin on parvekkeella valo, että mä voin näyttää miltä ne näyttää, koska mun mielestä ne on niin sepän näköiset. Mä haluaisin löytää normaalisti tällaisia kurpitsoja tai jotain sellaista syyssisustusjuttua. Vihdoin oikeasti alkaa näyttää silleen syksyltä, että puissakin alkaa olemaan lehdet tolleen oransseja. Ei, täällä on nyt joulujuttuja. Eko nyt suoritetaan Halloween, sit voidaan keskittyä jouluun. Mä luulin, että mä tein hyvän diilin, kun mä ostin Stokkan hulluilta päiviltä näitä Batisten kuivasamppuita. Mä maksoin tällaisesta vitosena, mut kiva huomata, että täältä saa niitä 3,90. Mut missä on syysjutut? Onko syksy jo mennyt muka? Mun pitäisi myös ostaa kynsilkan poistoainetta, mut mulla ei ole kokemusta normaalin kynsilkan poistoaineesta. Onks teillä tietoa, millaisia nää on? Tässä olisi ainakin iso. Mut eikö se ole silleen, että jos on asetooni kynsilkan poistoaineessa, niin sit se on huono juttu? Siis mä joskus pienenä oikeesti tykkäsin niinku kynsilakan poistoaineen hajusta. Se oli vähän ehkä outoa. Onks teillä jotain sellaista outoa hajua, mistä te tykkäätte, mistä yleensä muut ihmiset ei tykkää? Kynsilakan poistoaineista mä en enää tykkää yhtään. Mut sit esimerkiksi mun mielestä hevoset tuoksuu hyviltä, mut joidenkin mielestä ne haisee. Mä en tiedä, mitä mä ajattelin, että normaalisti muka sais jotain sisustusjuttuja. Mun mielestä joskus mä oon nähnyt siellä jotain, mutta ei ollut. Joten mä menen nyt käymään ehkä Tigerissa. Mä luulisin, että siellä voisi olla jotain syysjuttuja. Ehkä Klasulla voisi olla. Mennään katsomaan. No ei nyt löytynyt mitään kivoja kotijuttuja. Mä oon laittanut tänne nämä samat kynttilät kuin viimeksi. Mulla on täällä vähän tällaista tunnelmavalaistusta. Ja seuraavaksi leivotaan pizzaa. Mä en tiedä, että onko pizza varsinaisesti sellainen syysleivonta, mutta mä koitan tehdä sellaisia Halloween-pizzoja ja sit koitan tehdä sellaisia pieniä Halloween... Okei. Tässä tulee nyt vähän tällaisia ehkä Halloween-herkkuja, vaikka tän piti olla vähän tällainen syksyisempi video, mutta Halloween on osa syksyä. Jos sulla tulee mieleen jotain ihan ultimaattisia syysreseptejä, mitkä on... No okei, ehkä jotkut sienipiirakot. Totta. Miksi mä unohdin sienet kokonaan, koska syksyssä ihan on paljon kaikkia sienijuttuja. Ja sit ehkä jotenkin, mä en tiedä miksi mulla tulee mieleen poro. Mä teen nyt jonkun ihan random pizzataikinaohjeen. Pizzataikinaa, eikö sen tarvii mitään muuta kuin vehnäjauhoa ja vettä ja vähän suolaa ja leivijauhetta. Ja niin senhän voisi tehdä tohon hiivaa, mut mä en tykkää. Yleensä kaikki hiivaleivonnoista tarvii niinku vaivaamista sille. Ja siis tossa äsken, kun mä kävin tuolla kaupoilla pyörimässä, niin mä tein uuden sähkösopimuksen. Sen pitäisi olla edullisempi kuin mun nykyinen, mut katsotaan, et huijattiinko mua. Ai niin, ja mikä tärkeintä, nyt laitetaan uuni päälle. Mä siis ajattelin, että tästä tulisi sellaisia pikkupitsoja. Mä koitan lämpötä tänne nyt tätä taikinaa. Oikeesti joku oikea kokki varmaan järkyttyy tästä. Me ehkä pärjätään 3 pizzalla. Nyt laitetaan vähän vehnäjauhoa tähän päälle ja sitten taputellaan näistä sellaisia. Näin. Joo, tästähän tulee oikeasti ihan hyvä. Nyt sitten koitetaan tehdä mozzarellasta sellaisia haamuja. Mä en yleensä ole hyvä veitsenkäsittelijä. Mun ehkä kantsii tälleen päin leikata tää, koska sitten tässä tulee isompia paloja. Mut onneksi haamuthan voi olla vähän silleen minkä mallisia tahansa. Jos me vähän leikataan näin. Ja sitten tehdään tänne sellaiset haamu... Näyttääks tää haamulta? Tää voi olla, että on liian hardcore haamu, mutta koitetaan. Joo. Tässä pitäisi olla sen pää, mutta se nyt ei ehkä oo. Tää näyttää vähän suomineidolta. Näettäköhän tätä oliivia, kun tää on niin musta tää juttu. Mut tästä tulee hyviä silmiä. Jos mä pilkon tän puoliksi, sit me voidaan koittaa tehdä hämppis. Tuntuu, että tää tomaattikastike on ehkä helppo. Mä nyt käytän vaan tällaista muttipyreetä.
Koska joskushan voi käyttää ihan niitä valmiita tomaattikastikkeita, mitä kaupasta saa. Mutta kun mä teen nyt tällaisia näin pieniä pizzoja, niin sit mä käytän tätä tomaattipyreetä. Sitten ei tarvii heittää roskiin niin paljon sitä ylimääräistä ja sellaisesta isommasta paketista jää. Mä laitan tähän silleen vähän vettä ja sit tota tomaattipyreetä. Sit tähän voi laittaa vielä basilikaa ja kaikkea sellaista hyvää. Tai sit oregaanoa voi laittaa myös. Niin nythän me päästään tekemään sitä oikeasti hauskaa juttua. Eli laitetaan tänne tää tomaattikastike. Ai niin, hauska fakta muuten musta, että mä oon ollut kotipizzas töissä. Niin munhan pitäisi olla ihan pizzamestari. Mä en kyllä ikinä tehnyt pizzoja, että mä pääsin täyttämään niitä, mutta mä en tehnyt sille taikinalle mitään, enkä heitellyt sitä. Et tehdään tästä sellainen haamu. Eli laitetaan tälle nämä silmät. Se näyttää söpöltä. Täältä sellainen niinku hämähäkkistyylinen meininki. Oikeasti syksy on ihan silleen sikakivaa aikaa, koska musta tuntuu, että kaikki silloin lukittautuu koteihin ja sitten ne tekee kaikkia sellaisia syysaktiviteetteja ja sit osa lukee just kirjoja. Ja onko teillä jotain sellaisia tiettyjä syysjuttuja, mitä teidän on pakko tehdä? Siis mä rakastan just Halloweenia. Mun mielestä Halloweenin on ihana tehdä. Oh my god! Mä en kestä. Noissa on mun hämähäkit. Niillä on kyllä 4 jalkaa, niin se on vähän huono. Ne ei ole niin realistisia. Kohta heitetään noi uuniin sit. Mut niin, tykkäättekö te esim. Halloweenista? Tykkäättekö te pukeutua johonkin Halloween-juhliin? Tai tykkäättekö te just katsoa jotain tiettyjä sarjoja syksyllä? Jotkut tykkää käydä just niissä Eek-viikeillä. Mä ainakin tiedän yhden tubettajan, ketä mä täällä seuraan, että se kävi Eek-viikeillä. Tai sit, teettekö jotain käsitöitä? Niin kuin virkkaatteko te jotain tai neuletteko te jotain? Seuraavaksi me koitetaan tehdä paprikasta niin kuin kurpitsa, mutta vaan paprikakurpitsa, minkä voisit täyttää. Tän ei pitäisi olla vaikea tehdä. Tännehän voisi tehdä jonkun sellaisen jauhelihatäytteen tai jonkun sienitäytteen vaikka. Jos mä vaan koiverran tosta suun. Siis mä en tykkää syödä paprikan siemeniä, koska mun mielestä joskus on jotkut sanonut, että ne on myrkyllisiä. Mut sit ilmeisesti ne ei oo myrkyllisiä. Mutta sä voit korjata mut, jos mä oon väärässä. Tää ei edes oo niin vaikeeta, mitä mä luulin. Mä luulin, että tästä ei tuu mitään. Tän toisesta silmästä tuli vähän pienempi, mutta tää on niin hienon näköinen. Nyt laitan tänne sisälle nää. Mun mielestä tää ehkä vähän näyttää nololta tai just tällaiselta vähän lapselliselta. Mut onhan toi nyt aika söpö. Sitten tehdään tällaisia, mitä mä oon halunnut tehdä oikeasti ihan sikopitkään. Mä oon joskus yläasteelta asti miettinyt, että mä haluan tehdä noita joskus, mutta mä en oo ikinä saanut tehtyä niitä. Eli tehdään tällaisia niinku... No, mä nyt otin normaalisti jotain tällaisia outoja keksejä. Tähän siis tarvii nyt suolatikkuja. Mä käytän tähän myös lakupatukkaa, koska niistä tulee sit silmät. Eli tehdään sellaisia niinku hämähäkkejä. Tää teema on kyllä taas niin Halloween, että ei tässä oo kyllä mitään syksystä. Näistä pitäisi saada... Voi vitsit, ne on näin tällaisia... En mä saa näitä tikkuja tänne väliin. Okei. Jos mä teen näin. Ei, se katkes. Siis mä olisin halunnut myös tehdä sellaisia luutia. Mut oikeasti Suomesta ei saa sellaisia... Kun USAssa ne käyttää paljon sellaista kuin string cheese. Eli sellaista juustoa, mistä saa kai sellaista vähän niin kuin nauhaa. Tähän päälle pitää varmaan laittaa vielä sellaista tomusokeriseosta, niin sitten nämä saa yhdistettyä. Mä alan oikeasti nyt itkemään, koska kattokaa miltä nämä pizzat näyttää, kun ne tuli uunista. Täällä on nyt hieno haamu, täällä on hämähäkit. No koitetaan kunniallisesti nyt suoriutua näistä hämähäkeistä. Tomusokerin kanssa on kyllä aina vaikea operoida. Miksi mun pitää olla näin tällainen niin kuin tohelo? Ai niin, ja nyt mä unohdin laittaa tän. Munhan piti liimata tää tänne. Sillä on vähän omalaatuiset silmät. Kattokaa, mä onnistuin. Hei, mähän sain tehtyä ton ihan hyvin. Hei, mä oon ihan sata varma, että tästä tulee nyt hienoin hämppis, minkä mä oon tehnyt ikinä. Wow. Sitten tähän vikaa Halloween syksyherkkuun. Mulla oikeasti menee motivaatio, kun musta tuntuu, että kaikilla muilla on sellaisia ihania jotain, tosi kauniin näköisiä. Kaikki aterioita, mitä ne tekee syksyllä. Ja sit mä teen tällaista niin kuin jotain 5-vuotiaan Halloween-juhla-ateriaa. Eli se, mitä tässä tehdään, niin on se, että leikataan omena tällaisiksi. Tässä tarvitsisi olla minivaahtokarkkeja, koska me koitetaan tehdä tästä sellainen niin kuin suu. Joo, mä en löytänyt kaupasta minivaahtokarkkeja, niin mun pitää nyt tehdä DIY itse. Laitetaan vähän maapähkinävoita tähän väliin. Läntetään tähän näitä hampaita.
Ei älä kaadu. Tän videon teema onkin nyt, että tervetuloa Jeminan 5V-synttäreille. Ottokaa, ei yäk, ei tää näytäisi siltä, mitä tän pitäisi näyttää. Mä luovutan näitten suhteen, koska tää ei edes pysy kasassa. Me saatiin tosi hieno Halloween-ateria tehtyä, eiks niin? Kommentoi, jos sä oot samaa mieltä. Anteeksi, mä en tiedä, tuleeko tästä mitään vinkkejä, mutta sä voit antaa niinku hyviä ajatuksia, että mitä Halloweenina tai mitä syksynä kannattaisi leipoa ja tehdä muutakin kuin niitä cinnamon rollseja, mitä me ollaan jo tehty. Okei, teidän on pakko maistaa näitä omenajuttuja, koska siis mun mielestä tää on hyvää. Vaikka mä tiedän, toi näyttää ällöltä, mut please maistakaa. Kiitos ihan älyttömästi, kun sä katsoit tämän videon. Jos sulla tuli jotain mieleen, niin kommentoi ihmeessä. Mun mielestä on ihana lukea teidän kommentteja, mulla tulee niin hyvä mieli niistä. Muista tilata, muista tykätä ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!